Tervetuloa tutustumaan Suomen mestari 1 digikirjaan. Digikirjaa voit käyttää tietokoneella, tabletilla ja älypuhelimella. Digikirja sisältää kirjan tekstien ja tehtävien lisäksi kaikki kirjan äänitiedostot, kuuntelutehtävien tekstit sekä tehtävien ratkaisut. Digikirja on interaktiivinen, eli opiskelija saa palautteen tehtävistä heti. Tässä on digikirjan etusivu. Näet siitä kaikki kappaleet. Ensimmäisenä on ohjesivu, johon kannattaa tutustua. Siirrytään nyt katsomaan kappaletta 2. Kappale on jaettu 4 osioon. Kappaleen teksti ja sanasto, puhutaan-osio, kielioppi ja harjoitukset. Osiot ovat samat kuin painetussa oppikirjassa ja ne on esitetty samassa järjestyksessä. Digikirjan sisällysluettelossa ja sivuilla on painettua kirjaa vastaavat sivunumerot. Sivunumeroinnin avulla digikirjaa ja painettua kirjaa voi käyttää rinnakkain oppitunnilla. Kun olet kappaleen sisällä, näet vasemmalla kyseisen osion sisällysluettelon. Voit liikkua osioiden välillä nuolesta painamalla. Voit sulkea sisällysluettelon sisällysluettelopainikkeesta ja siirtyä takaisin etusivulle kotipainikkeesta. Kappaleen teksti- ja sanasto-osiosta löydät oppikirjan tekstin, sanaston, pikkusanat sekä kappaleen muut sanastosivut. Voit siirtyä sisällysluettelon otsikoiden välillä joko klikkaamalla haluamasi kohtaa sisällysluettelossa tai siirtyä edelliselle tai seuraavalle sivulle vasemmalla ja oikealla olevista nuolista. Kappaleen tekstin voit kuunnella sekä yleiskielellä että puhekielellä. Kappaleen sanaston voit kirjoittaa suomesta omalle äidinkielellesi, aivan kuten oppikirjassa. Sanat tallentuvat kirjaan automaattisesti. Puhutaan-osiossa on arkipuhekieleen keskittyvä puhutaan teksti ja sen sanasto sekä muita puhekielen sisältöjä. Huomaa, että osioiden päävärit ovat samat kuin painetussa oppikirjassa. Kielioppiosio sisältää kappaleen kielioppiasiat painetun oppikirjan mukaisessa järjestyksessä. Harjoitukset-osiosta löytyvät kaikki kappaleeseen liittyvät harjoitukset. Kaikki harjoitukset voit tarkistaa itse. Katsotaan nyt tarkemmin muutamaa harjoitusta. Harjoituksiin kuuluu yleensä 3 yritystä. Voit tarkistaa tehtävän valmis-painikkeesta. Oikeissa vastauksissa on vihreä taustaväri. Väärään tulee hetkeksi punainen väri, joka muuttuu valkoiseksi. Voit halutessasi tarkistaa väärät vastaukset silmäpainikkeesta, mutta voit myös yrittää ratkaisua vielä itse 2 kertaa. Kun olet käyttänyt kaikki yritykset, voit tarkistaa tehtävän silmäpainikkeesta. Oikean yläkulman tähtisymboli näyttää, kuinka tehtävä on mennyt. Jos tehtävän on saanut kokonaan oikein, tähti on kokonaan keltainen. Jos tehtävä on tehty osittain oikein, tähti on puoliksi keltainen. Pistemäärä kertoo, montako kohtaa olet saanut oikein. Voit halutessasi tehdä tehtävän kokonaan uudelleen, aloita alusta painikkeella. Digikirjassa on paljon erilaisia tehtävätyyppejä. Raahaustehtävässä vastaukset raahataan haluttuun kohtaan.
Kuuntele ja kirjoita harjoituksissa voit kuunnella tekstin, ja lukea äänitteen tekstin harjoituksen lopusta. Kun tehtävä on tehty, sen edessä oleva pallo muuttuu sisällysluettelossa siniseksi. Jos tehtävä on vielä kesken, tehtävän edessä oleva pallo on puoliksi täynnä. Suullisissa pariharjoituksissa opiskelijoiden sanat ovat omissa laatikoissaan, eli A avaa vain oman laatikkonsa ja B omansa. Parin vastauksia ei siis tarvitse peittää, kuten painetussa oppikirjassa vastaavassa harjoituksessa. Vastaukset voi myös äänittää ja tallentaa. Katsotaan lopuksi digikirjaan liittyviä työkaluja. Oikeasta yläkulmasta löytyy sanakirjapainike, josta löytyy eri kielten sanastoja. Suurennuspainikkeella voit hakea sisältöä digikirjasta. Analytiikkapainikkeesta pääset seuraamaan omaa edistymistäsi koko digikirjan tasolla. Sekä näkemään opettajan sinulle jättämän tehtäväkohtaisen palautteen. Kun opettaja on jättänyt sinulle uutta palautetta, huomaat sen punaisesta pallosta oikeassa yläkulmassa. Näet palautteen klikkaamalla 3 pistettä ja kohtaa opettajan palaute. Kolmen pisteen alta löytyy myös muita työkaluja, kuten zoomaus, ajanotto ja muistiinpanot. Muistiinpanoihin voit lisätä tekstin lisäksi myös kuvia ja linkkejä. Voit halutessasi ladata muistiinpanot omalle koneellesi. Näin siis toimii Suomen mestari 1 digikirja pähkinänkuoressa. Toivotamme opiskelun iloa suomen kielen opintoihin.